mikään myrsky. Täytyy sensuroida toi. Siis, enhän mä enää tunnista itteeni täällä, kun ajoin parran. Ja mä oon nyt samassa paikassa parkissa kuin viimeistään. En mä nyt tiedä, onks mä parkissa, mutta samassa paikassa kumminkin. Mä ajan yhden rekettä täällä, kun tää auto ei pysy täällä tiellä. Oho, sekin täytyy sensuroida. Nyt mä näytän ihan erilaiselta ilman parkkaa. Mun on vaikea tunnistaa itseäni. Mä näytin ihan kun mä en ois nukkunut koskaan. Se johtuu siitä, että mä oon vaan sen näkön. Ei, en ole mikään alkoholisti. En käydä huumeita. Mä en tapaa sen, mutta nyt on vähän hiljempaa. Nyt on 20 kilsaa ylinopea. Nyt on hyvä nopea. Täällähän ei oo autojakaan nyt. Tää on niin liukas. Tuli ihmisiäkin. Oho. Näin. Kyllä varmaan ihmettelin, mikä siellä pyöri. Se on pakko sanoa, että kameralla se ei näytä miltään. Kun vedät donitse ja saadaan. Siellä oli niin liukasta, että vähän kuin enemmän tietysti tai jyrkemmin heitti sitä donitsia, niin tää lähti taaksepäin ja sitten niinku ei enää lähtenyt pyöriin, kun se oli niin vitun liukas, mutta se on kumminkin helppo tehdä niitä saatan donitteja ja kahdeksikkoja ja noita käsijarrukäännös. No en mä nyt tiedä, käsijarrukäännös on tuo liukkaus ehkä vähän vaikea, että siinä tuntuu lentävä, mutta nyt tulee hiihtejä, se on hyvä. No, kumminkin. Eihän tosta tuu mitään. Ei se kameralla näytä miltään. Mutta niinku perseessä se tuntuu, kun sä meet niinku ympäri koko ajan. Perseessä sen tuntee kyllä sen. Se on kieltämättä totuus. Kierroksikin pidin 300 000, se ei menty yhtään yli. Tän yhdessä kohtaa kyllä vähän piti painaa, mutta ei kannata revittää koskaan liikaa. Sen verran mitä tarvii. Suurattaa moottoria, niin ei se saatana kestä. Ei se kestä loputtomiin. Saatana. Sensuroidaan sekin sitten. Joo, mutta salilta on kumminkin tulossa. Varmaan tietää tuosta vitun kassista. Voisiko joku vaihtaa mulle kolmas vaihtaja? Voi vittu. No mennään hiljempaa sitten. Ei tarvi huudahtaa moottori. Mä menen ensi viikonloppuna kuvaamaan videoa teille katsojille. Täytyis varmaan katsoa tonne tielle, eikä saatana siihen linssiin. Joo, mutta minun hyvällä ystävälläni Walterilla, hän on nostanut miekan. Me menemme kuvaamaan sen sitten ensi viikonloppuna. En tiedä, joku voi katsoa tätä videoa niinku vittu tää tiaipattaa. Joku voi katsoa tätä videoa kumminkin niinku niin pitkällä tulevaisuudessa, ettei mitään järkeä. Nyt tulee kolmiota. Tuossa lähdetään
Just noin. Vittu mikä kiihdyttäis. Joo. Mut sen verran halusin vaan päivittää, että me on rakkaille tilanne veljelläni. Nyt tulee kyllä paha risto, että mä joudun heittää tätä kameran vittu. Morjes.